mistä alkaisin, jos susta kertoisin. Joku toinen kertois kai kauniimmin, mut joka askel, jonka otat poispäin musta, on kuin kehostaan ois irti, mieli huutaa silti. Voiko tunne tää elää meitä pidempään, mut eihän siihen kukaan anna vastausta. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei tunnu jaloissani maa. Voisin tehdä laulun kauniin tai kodistani valmiin, mut ilman sua ne ois seiniä vaan. Hei rakas, kerro mulle, mikä on tää tunne, kun ei riitä linnun ratakaan. Voisin tehdä kodin kauniin tai